Kauko on kotoisin Oulusta, jota myös teknologiakaupungiksi kutsutaan. Toimittajamme Päivikki löysi virtuaalipelien seasta myös aivan uusia sovelluksia. No niin justiin, virtuaalipelit elää kukoistuskautta, mutta täällä Oulussa ollaan iskemässä takaisin reaalimaailman peleillä. Nää pelaa täällä kosketusnäyttöä. Oulun ammattikorkeakoulun tanssinopettajakoulutuksen opettajat sekä joukko kansantanssiin suuntautuvista opiskelijoista ovat kehittäneet Sampo Folkjan pelipaketin. Se sisältää 40 erilaista tanssillista seurapeliä. Kosketusnäyttö on reaktiopeli, jossa yksi valitaan nörtiksi ohjailemaan muita pelaajia, mutta pelaajat saavat itse päättää, kuinka reagoivat nörtin ohjauksiin. Suomessahan on tosi paljon erilaisia laululeikkiperinteitä, kuten myöskin sitten on tämmöisiä ihan perinteisiä leikkejä, jotka on tänäkin päivänä vielä jotkut pelaa tervapataa taikka viimeinen pari uunista ulos. Ja me ollaan kerätty niin paljon kuin mahdollista tämmöisiä olemassa olevia vanhoja leikkejä ja sen jälkeen me ollaan näitten sisällä sitten lähdetty muuntelemaan niitä ja miettiä sitten uusia vastaavan kaltaisia sosiaalista ja tämmöistä yhteisöllistä energiaa sisältäviä pelejä. Jamipata on tanssillinen versio tervapadasta ja siinä reaktiokyky on valttia. No miten tää nyt kännykkäpelit sit voittaa? No, mehän ollaan aidosti ihmisten kanssa tekemisissä. Kato nyt! Sampo Folkjam on yksi tämmöinen väline, jolla me päästään taas enemmän olemaan läsnä yhdessä yhteisesti. No, missä tätä peliä voisi pelata? Vaikka treffeillä. Kosketusvaellus on läsnäoloa ja keskittymistä vaativa muistipeli. Siinä pyritään muistamaan parin kosketukset ja lisäämään joka kierroksella uusi kosketus mukaan. Parisuhdepelinä olisi ihan loistava. Mikä olisi parempaa kuin, että sä osaat viedä ja aistia toista ihmistä, jonka kanssa olet tekemisissä muuta kuin puheen avulla. Mutta aivan hyvin voisi vaikka työpaikan pikkujoulussa voitaisiin yhtäkkiä pelailla yhdessä tai kavereiden kanssa tupareissa, jos on vaikka porukkaa paikalla, jotka ei kaikki tunne toisiaan. Rytmimankeli on kuin rikkinäistä puhelinta, mutta välitettävä viesti onkin selkään taputettava rytmi. Kuule, sopisiko tähän joku toisenlainen musiikki? Mulla olisi aika hyvä biisi. Joo, näihin käy kyllä kaikki musiikki. Joo. Niin tuntuu pahalta, miksen tuntenut sua 100 vuotta sitten. Siinä soi Majalahti synnyinkaupungissasi Oulussa. Onko ikävä Oulu? No aina vähän joo.